Usein ajatellaan, että on järkevää maksaa asuntolaina pois ja kerätä säästöjä myöhemmin. Mutta säästäminen samaan aikaan voi olla paljon kannattavampaa. Katsotaanpa kuvitteellista esimerkkiä. Jos lyhennät 100 000 euron lainaa 700 eurolla kuussa, olet velaton runsaan 15 vuoden kuluttua. Jos sen jälkeen alat säästää 150 euroa kuussa, kuudessa vuodessa keräät tuottoineen runsaat 13 000 euroa. Mitä tapahtuu, jos kaikkien näiden vuosien ajan lyhennät ja säästät yhtä aikaa? Käytätkin 700 eurosta 550 euroa lyhennykseen ja siirrät 150 euroa säästöön. Lainasi loputtua säästösi ovat kasvaneet tuottoineen peräti 77 000 euroon. Se on 64 000 euroa enemmän. Aika mukava summa käytettäväksi mihin vaan.